eipä se nyt niin hirveästi valmistautumista vaatinut. Mehän pohdittiin alun perin, että lähdetään puhtaasti reenin kautta ja katsotaan, mitä tulee, mutta kyllä se kisa rupeama sitten vähän rupesi painaa niin, että se kisailu itsessä oli reeniä. Että ei se nyt ihan älytöntä valmistautumista tehty. Pieni pohdinta, että kannattaako lähteä, ja aika nopeasti päädyttiin siihen, että kannattaa. Joo, miten te pystyitte huomioimaan sitten, että on tämä pitkä kisa rupeamaan, ja siellä on tosi niin useita startteja päivässä, kisastartteja? No just niin kuin Jere sanoi, niin kyllähän ne oli tosi pitkälti niin kuin reenin kannalta, että harvoin mulle tulee tehtyä noin useita niin kuin kovia kisastartteja noin lyhyen ajan jaksoon, ja varsinkin sitten kun niitä matseja kertyikin melkein joka viikonlopulle, niin kyllä se vaati niin kuin pitkää palautumista myös itsellä, että kyllä me yritettiin niin kuin tehoreineen sinne väleihin, mutta ehkä vähemmän kuin mitä oltiin alun perin suunniteltu, että kyllä se niin kuin matka itsessään ja se oleminen siellä kuormitti jo niin kuin henkisesti kuin fyysisestikin sen verran, että ei tarvinnut ihan hirveästi sitten sitä reeniä miettiä. Joo. Tämä oli Iida sun ensimmäinen kerta nyt ISL:ssä mukana, niin minkälaisia odotuksia sulla oliko tästä koko tapahtumasta ennakkoa? Toki tämä oli vähän erilainen tänä vuonna kuin viime vuonna, kun oli tosiaan tämä uintikupla siellä. No ei mulla oikeastaan hirveästi ollut mitään oletuksia tai odotuksia, että pitää sanoa, että mä en kyllä viime vuonna oikeastaan seurannut ISL:ää hirveästi, että sitä ei oikein niin kuin Suomen mediassa ollut, että ainoastaan se, mitä oli niin kuin Jennalta kuullut. Mutta tietysti mä ootin niin kuin sitä, että pääsee kisaa kovassa seurassa ja pääsee tutustumaan niin kuin joukkueelaisiin ja niihin niin kuin kilpakumppaneihin, niin kyllä se niin kuin vastasi sit lopulta odotuksia, että kyllä siellä kisaamaan pääsi. Joo, no minkälainen se uintikupla siellä sitten oli, kun oltiin tosiaan aika tiukoilla säännöillä kuitenkin paikan päällä? No, kyllähän se alkuun tuntui aika oudolta, että Suomessa kumminkaan ne rajoitukset ei ollut mitenkään kovin suuria eikä maskipakkoa ollut, niin sitten kun mennään sinne ja joku sanelee sulle, että nyt pitää tehdä näin tai tulee miinuspisteitä tai saat sanktioita, niin kyllä se oli alkuun niin kuin tosi varovaista, mutta tosi nopeasti me päästiin siihen rytmiin, niin kuin päivärytmiin mukaan ja mitä pitää tehdä ja mitä pitää olla mukana. Niin ei se sitten enää loppuajasta tarvinnut hirveästi miettiä, että aina kun lähti huoneesta, niin se maski oli päällä, eikä sitä tarvinnut ruveta etsimään, että kerran taisi käydä silleen, että aamulla olin menossa hotellin altaalle, niin älysin vasta hississä, että ei ole maskia mukana, mutta onneksi oli niin aikaisin, niin kukaan ei nähnyt. No niin, se meni hyvin sitten siinä kohtaa. Tosiaan vähän tuossa sivuttiinkin jo tätä niin kuin ennakkovalmisteluja, mutta minkälaisen suunnitelman tosiaan sitten teitte treeneihin, että jatkoiko niin kuin joku tämmöinen normaali treenijakso, mikä oli meneillään, vai tuliko siihen kuitenkin jotain niin kuin erilaista mietittyä sinne paikan päälle sitten? Kyllä se hieno suunnitelmahan me tehtiin sinne, ja kyllä se aika pitkälti oli niin kuin sen suunnitelman mukaan, että mitä olisi kotonakin tehty. Ja sitten siinä meni pari päivää ja todettiin, että se suunnitelma voidaan taas repiä, ja sitten mentiin enemmän niin kuin päivä kerrallaan ja katsottiin, että mikä se niin kuin kropan tila on ja miltä tuntuu ja miltä unimittarit näyttää, niin sitten aika pitkälti tosiaan mentiin niin, että päivä kerrallaan ja ruvettiin lyömään niitä kisoja sinne kalenteriin. Et kyllä se alkuperäinen suunnitelma oli tosi hieno ja se on edelleen jossain tallella, mutta ei sitä kyllä toteutettu mitään. No niin, sitä voisit muistella, että tällaisilla suunnitelmin lähdettiin sinne. No miten Iida siellä paikan päällä, minkälaiset treeniolosuhteet teillä oli siellä? No ihan vimpan päälle, että aina oli niin kuin koko allas joukkueelle, että meillä oli 250 metriä allasta käytössä ja 225 metriä allasta, että niiden kesken niin kuin vaiheltiin joka reenissä, että sekin auttoi tietysti kestää sitä 5,5 viikkoa siellä eristyksissä, että kun joka päivä oli vähän erilainen sen takia, että kun ei ikinä tiennyt, missä altaassa on, niin sitten senkin takia joutui vähän niin kuin soveltaa reenejä, että uitko sä nyt pitkällä sen vai lyhyellä sen, niin se vaikutti tietysti kuormituksen kanssa myös, mutta muuten oli kyllä tosi hyvät ja oli tilaa, että maksimissaan meitä taisi olla se 3 ihmistä pitkällä radalla ja sitten kaikki ei aina tullut aamureeneihin tai iltareeneihin ja jotkut lopetti aikaisemmin, niin sitten saa aika hyvin kyllä uuden yksinkin. Joo, teittekö te sitä treenien soveltamista sitten yhdessä siellä vai oliko se enemmän sellaista, että se tuli niin kuin nopeasti, että se ei teit sitä itse paikan päällä? No, meillä ei niin kuin joukkueen kanssa ollut mitään sellaista samanlaista harjoittelua, että jokainen meni aika lailla omilla ohjelmilla siellä. Et tietysti Jennan kanssa tehtiin muutamia tehoreenejä yhdessä, ettei ihan niin kuin tarvinnut yksi olla. Mutta ei siellä niin kuin, muutama myös semmoinen tiimi bondausjuttu oli enemmänkin, että tuitiin vähän viestejä ja piettiin hauskaa, mutta
ei ollut niinku päävalmentajan toimesta mitään yhteisjuttua, joka oli mun mielestä niinku ihan hyvä, että kukaan ei ollut sit painostamassa tai muuttamassa sitä suomaa treenirutiinia, vaan sai toteuttaa itteensä ihan omien suunnitelmien mukaan. Joo, oliko sinulla etukäteen tiedossa, että onko ne tosiaan 25 vai 50 metrillä ne treenit, että pystyitte sitten Jeren kanssa yhdessä miettimään, vai pitikö sinun sitten huomata se siellä paikan päällä, että missä nyt uidaan? Ei, kyllä me saatiin niinku hyvät aikataulutukset ja suunnitelmat, että sieltä näki. Mä laitoin ne aina heti, kun tuli, niin Jerelle, ja Jere sitten sieltä yritti tihrustella, että mitä on ja milloin, ja sama kävi niinku punttisalien kanssa, että meillä oli joka päivälle varattu niin kuin 2x2 tuntia allasaikaa ja 2x2 tuntia punttiaikaa, ettei se reeneistä ainakaan sitten jäänyt kiinni. Sitten katsottiin tietysti, että osa altaista oli vähän parempia kuin osa, niin valittiin sitten niitä ja tietysti niitä ajankohtia, että milloin kannattaa käydä se altaassa. Joo. Tosiaan sanoittekin, että aika paljon jouduttiin muuttamaan siellä suunnitelmia treenien mukaan. Hieno suunnitelma oli, mutta mites niin kuin muuten sen urakan aikana, niin tuliko esimerkiksi tekniikassa jotain sellaista, mitä olisi keksitty, että pitäisi niin kuin korjata, jotain saada tälle etäyhteyksien välityksellä tekemään, vai pysyttiinkö niin kuin enemmän vaan tässä niin kuin perusasioissa niin sanotusti? Niin, kyllähän siellä alkuun se uinti oli aivan kaameeta, ja onneksi sieltä saatiin videoita ja kyllä siinä jotain muutoksia vähän yritettiin tehdäkin, ja ne nyt tuntuu toimiva, ja sitten tehtiin välillä vähän jotain muutoksia, mikä ei toiminutkaan. Hyvin tuli kyllä siis siellä ne apukoutsit, niin kyllä ne kuvas, kun pyydettiin ja kellotti sarjat ja muuta. Että kyllä siinä silleen ihan okosti pystyi tekemään. On se toki eri asia olla iholla kiinni kuin se, että on sitten puhelimen välityksellä, mutta hyvää oppia sekin. Miten sitä teitte sitten käytännössä, jos jotain käytiin läpi, että oliko Iidalla, pitikö joku siellä altaan reunan puhelinta, vai oliko se näin, että käytiin sitten treenien jälkeen keskusteluja ja pidetään mielessä sitten, kun mennään altaaseen, vai miten tämä toimi siellä? Joo, kyllä se oli enemmän sitä, että mä kävin vetämään aina reenit, ja ennen sitä oltiin sitten sovittu, että mitä tehdään, ja mä pyysin sitten apua sieltä altaan laidalta, että joku kuvaa tai joku kellottaa, ja sitten mä laitoin niin reenin jälkeen Jerelle videoon ja annoin sitten omaa palautetta ja käytiin sitä sitten niin puhelimessa läpi. Et sitten, jos oli jotain muutettavaa, niin sitten tavallaan piettiin semmoinen palaveri ja ensi kerralla sitten altaassa mä yritin muistella niitä ja sitten taas vähän lisää videokuvaa, että niin aika hyvin se mun mielestä toimi. Joo, ihan mielenkiintoinen kokemus varmaan sinänsä kuitenkin totuttu, että ollaan aika tiiviisti yhdessä siellä altaasta ja nyt piti vähän tälle etäyhteyksien välityksellä tehdä tätä koutsaamistakin ja yhdessä näitä pohdintoja. Joo, toki meillä oli pieni harjoitus silloin, kun Iida oli Jenkeissä, niin me saatiin vähän harjoitusta tästä hommasta, että miten tämä toimii. Tai silloin me saatiin oikeastaan kokemuksia, miten se toimii huonosti ja nyt kokemuksia, miten se toimii hyvin. No mitkä oli ne jutut, mitkä sai sen nyt toimimaan hyvin tällä kertaa? Kyllä se oli varmaan se, että ei ollut kukaan sotkemassa meidän suunnitelmia ja kertomassa meille, miten asioita pitää tehdä, vaan sai tehdä just itse niin kuin oltiin sovittu ja muut oli vaan niin kuin auttamassa siinä sen sijaan, että olisi niin kuin käskemässä. Että se oli ehkä se tärkein. Joo. Keskityittekö te psyykkiseen valmennukseen jotenkin tämän kupla-ajan aikana? Ei kyllä. Ei siis. Huonoa huumoria. Siis huumorilla erityisesti, että tietysti meidän muutenkin se lähtökohta on niin kuin se, että puhutaan avoimesti asioista ja ei ole sellaisia tabuaiheita. Et sitten kun mä vaivaan päätä, niin mä kerron siitä ja sitten keskustellaan yhdessä läpi, että mä sanon, että meillä olisi mitään erityistä niin kuin fokusta ollut psyykkiseen puoleen, että se tulee mun mielestä jo tässä meidän arkitekemisessäkin jo samalla tavalla, että tietysti sitten kun vituttaa, niin sitten sanotaan ja sitten yritetään käydä läpi ja sitten yritetään päästä siitä yli ja tälleen, mutta ei se nyt ollut niin paha rupeama kuin mitä kuvittelin alun perin. Joo, vähän tuossa viittasittekin jo tuohon kommunikointiin ja muuhun, niin kuinka tiiviisti tosiaan sitten kommunikoitte? Et monta kertaa päivästä oli puhelu edestakaisin tai viestiä, että kuinka tiivistä se kaiken kaikkiaan oli? Kyllä varmaan kerran, kaksi vähintään soitettiin ja tietysti viestiä aina ennen ja jälkeen reeni, että kyllä siinä niin kuin koko ajan oli linjat auki. Riittävä. No se on hyvä, että voi todeta, että on riittävä, että ei tuntunut siltä, että roikkuu ja odottaa, vaan että tuleeko jotain tietoa jommasta kummasta suunnasta, niin se on tietenkin positiivinen asia.
Minkälaisia oppeja nyt sitten tosiaan mainitsittekin jo sen, että miten tämä esimerkiksi kehittynyt tässä etäyhteyksien aikana verrattuna siihen Jenkeissä oloon ja muuten, mutta mitä oppeja sieltä tuli? Tämä oli kuitenkin tosi erilainen niin kuin kaiken kaikkiaan niin kuin kisana ja uinnissa kaiken kaikkiaan, että tämän tyylistä ei kauheasti ole aiemmin nähty, eikä Iidallakaan sulla ole aiemmin tosiaan ollut tästä kokemusta. No ehkä tärkeä juttu, mitä niinku, mihin me keskityttiin tosi pitkälti ja mikä oli niinku se pääpointti tässä koko matkassa, oli niinku kisaamisen puolesta se, että et pystyisi niinku nollaa sen pään kaikkien lajien välissä. Et se oli hyvä, että niitä lajeja oli puolen tunnin välein, niin sitten ei pystynyt keskittyä siihen ensimmäiseen matkaan, uida se. Ja sitten sen jälkeen meni hyvin tai huonosti, niin nollata se ja aloittaa puhtaalta pöydältä se seuraava matka. Et musta tuntui, että se toimi niinku tosi hyvin ja siihen sai tosi paljon sitä reeniä, että sitten arvokisoissa on niinku mahdollisuus unohtaa se kaikki epäolennainen ja keskittyä siihen juttuun, mikä on sillä hetkellä menossa. Ja tiedät Jere, mitä jäi valmentajalle? No sen, että 200 rintaa voi uida useammankin kerran kuin kerran kaudessa, mutta siitä voi olla, tulee vielä vähän keskustelua tässä. Kuulostaa uhkaavalta selvästi. Hyvä homma, että pääsi huippuja vastaan kisaan ja nyt ne on niinku tuttuja ja melkein kaikista on päänahka otettu tai korkeintaan muutaman sadasosan tappio, että tietää, että ei tarvitse lähteä nöyristelemään. Yes, se on tosi loistava juttu kyllä. Tosiaan nyt sitten, kun ei lähdetä nöyristelemään olympiaraja rikottu, niin minkälaisia suunnitelmia ja tavoitteita tässä joulukuuta vielä pikkasen jäljellä eli tätä vuotta, mutta sitten ennen kaikkea toki ensi vuodelle? No, mä nyt kerron sun tavoitteet. Toivotaan nyt ensinnäkin, että toi korona tuosta laantuu ja pääsee kisailemaan normaalisti ja pääsee reenaan normaalisti. Ja sitten tietysti EM:issä kyllä se vähän se mitali siellä kutkuttelee ja sitten olympialaisiin kun pääsee ja hoitaa kunnialla, niin ainakin alkuerästä jatkoon pitäisi pyrkiä. Että harmi, että sitä vinsta ei siellä vielä ole olympiaohjelmassa, mutta kyllä se satanenkin kulkee. Kyllä se ollaan täytynyt nähdäkin, että hyvin kulkee. No miten sitten yleisesti tuossa mainitsitkin, että toivottavasti päästään tosiaan treenaamaan ja kisaamaan, koska tämähän on ollut hyvinkin poikkeuksellinen vuosi, niin miten teillä on sujunut harjoittelua kisaamisen kannalta tämä vuosi ja minkälaisia sitten nyt, jos mietitään, että pikkasen erilaisia kommervenkkejä piti keksiä sinne ISL, niin mitä tässä vuoden aikana ylipäätään on pitänyt keksiä tähän valmentamiseen ja treenaamiseen? No alkukevät oli silloin, kun korona alkoi, niin vähän vaikea, mutta sen jälkeen saatiin kyllä olosuhteet ja kaikki toimii tosi loistavasti. Ja se on niin kuin varmasti ollut osana sitä, että minkä takia on tämä kausi mennytkin niin hyvin nyt kisoissa. Ja tietysti nyt, kun meni taas Tampereella halli kiinni, mutta päästään reenaan, niin nyt siellä on ainakin tilaa ollut taas. Toivotaan, että tietysti ei kestä pitkään ja pääsisi taas tekemään niitä kovia kisastartteja, varsinkin niin kuin kansainvälisiä kisoja. Ja varsinkin sinne pitkälle radalle, että mulla on niin kuin korkeat odotukset sitten ensi keväälle. Joo. Ihan jeepa. Ei lisää. No niin, hyvä. Mites muuten Iida, kun miettää sitä ISL-valmennustyttöä, niin oliko siellä muilla niin kuin valmentajia paikan päällä vai oliko kaikilla just tämmöinen etäyhteyssetti siellä niin kuin enemmän? No meillä oli niin kuin Team Ironin päävalmentaja, joka on Katinka Hossun kellottaja. Mun mielestä se ei ota sen enempää ottanut kantaa sen valmennukseen, mutta se oli siellä kelloapuna. Eipä se hirveästi kellotellut meille muille, tai ei kukaan oikeastaan viittinyt edes kysyä, kun se ei ollut kovin paikalla. Mutta sitten oli muutama niin kuin palkattu coachi, jotka oli sitten siellä mukana, ja sitten muutama oli saanut tuoda myös oman niin kuin kotivalmentajansa messiin. Et sitten niiden kanssa niin kuin vaiheltiin ja kyseltiin. Tietysti ne, ketkä puhuu englantia, joita oli aika harvassa, niin niitä käytettiin tosi paljon sitten niin kuin muiden toimesta ja tälleen näin. Mutta aika muutama Itäblokista ja sitten oli tuolta Hollannista oli yksi, että sen kanssa eniten niin kuin tuli tehtyä töitä. Joo. Mites Jere, minkälaista se oli valmentajalle nyt seuraa toisesta maasta näitä otteita, ja kun ei pystynyt itse olemaan siinä paikan päälle? Tämä oli vielä niin hirveän pitkä aika tässä, niin ahdistavaa. Se kun niin paljon perustuu siihen kuitenkin meillä homma, että ollaan koko ajan tekemisissä ja näkee naamasta ja kaikesta, niin kyllä se stressaavaa oli, mutta toisaalta se oli tiedossa jo etukäteen, että näin se tulee olemaan, niin ei se nyt
sinällä ollut paha, ja tosiaan se oli hyvä, mitä sanoin aikaisemmin, sain niitä videoita ja sain niitä aikoja sieltä, niin kyllä se helpotti, mutta jos se on valmentajalle aina tuskainen paikka olla kisakatsomossa, kun ei yhtään tiedä, mitä toinen tekee, että lähteekö se uimaan oikeata lajia, kun ei itse voi vaikuttaa, niin sitten kun on television välityksellä, niin kyllä se niin kuin kaksinkertaistuu vähintään se tuska siinä. Kuinka paljon aiemmin oli tämän valmiina ruudun äärelle, ettei vahingossakaan me hetkeäkään ohi, kun oli kisat alkamassa? No ei kai sitä nyt. Mä olin hereillä 24-7 tuon matkan ajan, niin kyllä sinä sitten kerkesi varmasti ruudun avaa. No niin, toivottavasti jouluaikaa ehdi jossain kohtaa nukkuakin, ettei mene ihan ylikierroksille tämä. Tässä kohtaa meillä olisi nyt hyvin aikaa vielä siellä kaikille, jotka linjoilla olette sankoin joutua mukana, niin kysyä teidän kysymyksiä Iidalta ja Jereltä. Ihan voi olla ISL:ään liittyen, mutta toki jos on joku tosi spesifi kysymys muuten valmentamiseen liittyen, niin semmoinenkin on tervetullut. Että olkaa hyvä vain, jos sieltä kysymyksiä tulee. Hyvä, tuossa on Twitteristä tullut tuommoinen kysymys, että kiitos Iidalle näistä Instagram-päivityksistä ja siellä oli Valavuori live ja sun muuta ja varmaan Jere sai siitäkin sitten vähän sitä psyykkistä valmennusta nähdä, mitä urheilija siellä ISL:ssä touhui, niin miten sä näit sen vapaa-ajan tavallaan reenien ja kisojen ympärillä, niin miten tämä niinku sometus sujuu sun mielestä? No mun mielestä oli ihan hauskaa, että tietysti se toi vähän lisäsisältöä niin kuin omaan elämään ja tietysti tosi moni oli niin kuin kiinnostunut siitä, että minkälaiset meiningit siellä on. Niin helpotti, että kun sitä laittoi vaan someen, niin ei tarvinnut kaikille kavereille erikseen laitella, että kaikki kävi sitten katsoa sieltä. Mutta tietysti niin kuin mun vapaa-aika meni pitkälti just tietysti näissä somehommissa, mitä menee niin kuin nykyäänkin ja kotimaassakin, mutta sitten tietysti koulujuttuja. Ja oli ihan kiva, että oli nyt jotain sellaisia, mitä sai vähän niin kuin ajatusta pois siitä uinnista. Tai aika rentoa tekemistä se oli sitten loppujen lopuksi. Että kyllä se aika meni tosi nopeasti. Että siellä oli kumminkin rytmitykset silleen, että ruokailu oli varattu tietyt ajat ja kunnon aikataulutukset, niin ei siinä hirveästi niin kuin itse tarvinnut miettiä, että mitä tekee ja milloin. No niin, ei varmasti ole, kun tarkat aikataulut on olemassa. Tuliko Jerelle täällä Suomessa niin paljon kommentteja Iidan uinneista, miten kommunikointiin muiden coachien tai taustojen kanssa? No joo, kyllä valmentajien kanssa tietysti tulee keskusteltua ja totta kai kun oli ISL käynnissä, niin ISL oli se keskustelun aihe. Ja yllättävän hyvin media otti kyllä noita asioita esille ja liitolle siitä kiitos tietysti, että nosti niitä myöskin esiin, niin huomasi, että kyllä vesijuoksupapat niin oli kiinnostuneita kyselee, että mitenkä siellä menee ja mitä siellä syödään ja onko siellä poliisivartio ja kaikkea mahdollista kyseli, että ehkä se oli se suurin kommunikointi vesijuoksijoiden kanssa. Se on varmasti ihan hyvä kommunikointi sekin, mutta kiinnostus löytyi, niin se on tietenkin positiivista. Huomasitko muuten Iida siellä, että oli tosi niin kuin hyvä niin sanottu buumi täällä Suomessa. Niin kuin oikeasti lehdet kirjoitti ja tuli haastattelupyyntöjä varmaan joka suuntaan. Joo, kyllä sen niin kuin huomasi, että varsinkin kun tuli noita SE:t tehtyä, niin kyllä siinä melkein joka päivä sai olla jossain etäpuhelussa johonkin antamassa jotain haastattelua. Että mun mielestä oli kyllä tosi positiivista huomata se, että niin kuin media ottaa myös liitolta tärppiä siitä hommasta ja on myös niin kuin itse kiinnostunut, ei pelkästään siitä ISL:stä, vaan niin kuin yleisestikin keväästä ja miten tämä vuosi on mennyt. Niin se oli kyllä tosi kiva, että ei ole vielä aikaisemmin tällä mun uralla ollut sellaista hetkeä, että noin paljon olisi tullut ehkä sitä yhteydenottoa. Hyvä. Sitten täällä on Instagramissa tullut tämmöinen kysymys, että mikä olisi niin kuin se suurin oppi nyt tästä oikeastaan koko ISL? 6 viikkoa se kesti kokonaisuudessaan. Suurin oppi tavallaan tuohon ensi vuoteen, niin kun just muutaman jutun pitäisi nostaa, niin molemmilta oikeastaan tuo kysymys on sinulle tullut. No mulle on ehkä just se, että niin kun eletään ja kisataan siinä hetkessä, että ei mietitä niin kun liian pitkälle esimerkiksi sitä aikaa siinä kisassa, vaan tehdään eka se suoritus ja sitten katsotaan sinne taululle. Et kun mulla on aikaisemmin ollut aina, että mulla on joku aika, mitä mä haluan uida,
Niin nyt mä mietin sen sijaan enemmänkin sitä ensimmäistä instaa, että miten mä uin sen. Et sillä satasella, että se on ollut ehkä niinku tärkein, että mä oon muuttanut sitä omaa ajattelutapaa, sitä kisaamista kohtaa. Et en mä, muuten on vaan sitä samaa, mikä meillä on, että et nautitaan matkasta ja tehdään niinku tosissaan, mutta ei totisesti. Että. Se on varmaan yksi oppi, jos nyt miettii ensi kesän olympialaisia, niin todennäköisesti siellä vähintään jonkunnäköistä kuplaelämää tulee olemaan. Ja voi olla pitkäkin, riippuu mitä, miten ne sen sitten määrittelee. Mä luulen, että toi on niin kuin arvokas kokemus siihenkin, että miten siellä kuplassa eletään ja miten siellä niin kuin toteutetaan, kun ei olla kotioloissa ja kaikkea muuta. Että se voi palkita ensi kesänä enemmän kuin kuvitteleekaan. Kyllä. Oliko siellä herännyt vielä kysymyksiä? Chattiinkin voi pistää. Sieltähän onkin juuri tullut Tommi laittanut chattiin, että saitteko jotain työkaluja tai vinkkejä arkitreeniin, kun kisavetoja oli kuitenkin enemmän kuin normi arjessa? Niin oli. Tommi. Hyvä kysymys. Ei tässä kukaan mitään opi mistään. En mä tiedä, ei sitä nyt niin kuin varsinaisesti tullut sinällään ehkä mitään uutta, ehkä enemmänkin luottoa siihen, että silläkin reinillä, mitä me tehdään, mikä ei ole millään tavalla metriperusteinen tai edes tuntiperusteinen, vaan niin kuin fiilisperustainen enemmänkin, niin silläkin nyt jaksaa useamman startin uida. Toki kyllähän se nyt tuossa näkee, että kun puhdasta sprinteriä heitetään 200 useamman kerran, niin kyllä se jossain vaiheessa rupeaa hyytyä. No niin, ja sieltä sitten päästiinkin kysymyksissä vauhtiin, niin seuraavaksi Toni Piiraiselta tämmöinen, vähän sivuttiinkin tätä, mutta vastatkaapas nyt vielä, että kuinka paljon tämä 200 rinuli on nyt sitten Iidan ohjelmassa? Se riippuu aika pitkälti siitä, kumpi saa päättää. Miten se päätetään, että kumpi saa päättää? Mä sanon, että mä oon kerran kauteen suostunut 200 uimaan, niin mä oon nyt seuraavan 5 vuoden lyhyen radan 200 uinut, että ei tarvitse kovin montaa kertaa. En mä sano, että mä lisäisin ohjelmaa, että se voi olla semmoinen yllätys 200 sieltä, minkä mä suostun ehkä vielä vetämään, mutta jos sitä liikaa suunnittelee, niin sitten ei. No niin. Tuommoinen oli tuossa. Kuinka paljon muiden urheilijoiden kanssa juttelitte niin kuin jatkosta kolmannesta kaudesta kautta niin kuin, millainen fiilis siellä oli? No siis meille tuli kyllä niin kuin joukkueen kanssa tosi hyvä joukkuehenki ja niin kuin tosi tiivis porukka siitä, että tietysti kaikki oli eurooppalaisia tai suurin osa oli eurooppalaisia ja ollaan oltu samoissa kisoissa ja sitten kun ei ollut samasta maasta niin kuin monia ihmisiä, niin joutui oikeasti niin kuin tekemään niitä suhteita ja luomaan niitä suhteita niihin muihin ihmisiin, niin kyllä meillä oli niin kuin tosi paljon oli puhetta sitä, että samalla joukkueella mennään ensi vuonna ja tosi hyvä joukkue ja joukkuehenki, mutta tietysti saa nähdä, kuka niitä taas päättää ensi vuonna, että ketkä siellä joukkueessa on. Totta. Tuo tuli muuten vielä tarkennus tuohon 200 rinuliasiaan, että kun sanoit, että nyt on aika monta kertaa uitu, mutta nyt onkin edes pitkä allas, niin niitähän ei ole sitten vielä uitukaan. Että ei ole. Tällainen huomio. Saa nähdä. Kyllä. Joo, ja sitten tuossa on, tämä on tietysti aika iso kysymys, mutta vähän kysytään niin kuin tavoitteista nyt seuraavalle parille vuodelle tietysti olympialaisten tulossa, mutta avatkaas molemmat nyt vähän sitä fiilistä seuraavalle parille vuodelle, isoimmat stepit, tavoitteet. Ja tietysti vähän valmennuksellisestikin vois avata. No, niin kuin toi Jere noita mun tavoitteita nyt luetteli, niin kyllä mulla olisi niin kuin se arvokisamitali nyt hakusessa, että se vaatisi sen yhden nappisuorituksen, että kumminkin se perustaso on vakiintunut aika lailla sinne finaalitienoille, että sitten saisi vielä se yhden stepin otettua sinne podiumille, niin se olisi niin kuin mulle se pääjuttu, että sinänsä kisalla ei ole niin väliä, että EM tulee eka. Ja sitten tietysti olympialaiset, mutta mun ura nyt toivottavasti menee sinne 24 olympialaisiin asti, että siellä saa sitten nähdä, miten käy. Tietysti kyllä me lähdetään sitä jatkopaikkaa hakemaan sinne ensi kesänä. Sun piti sanoa ne valmennukselliset tavoitteet. Valmennukselliset tavoitteet. Ei mitään, parannetaan vinstaa tuhoamatta, parannetaan 100 toista vinstaa. Eli vähän
maksimikestävyyssettejä peliin ja sitten nuo erikoistilanteet, ettei nyt tarvitse aina käännöksen jälkeen kaikkea sitä, mitä uimalla saa etua, niin hävitä. Se on varmaan semmoinen ihan hyvä tavoite. No niin, Jenna tietenkin halutaan nyt vielä tietää, että ilmeisesti, että olisiko tulevana viikonloppuna toi 200 rinulia nyt sitten ohjelmassa? Ei, kyllä mun sellaiset traumat vielä tästä ISL:n 200, että otetaan nyt se 100 ensin sinne viikonlopulle. Sä et Jenna jo oman tahtos läpi, että ei tuu sen 100, älä lähde liian pitkälle. No niin, hyvä. Viikonloppuna tosiaan maajoukkueen kutsukilpailu Kuopiossa tiedossa, eli siihen viitataan tässä. Sunnuntaina itsenäisyyspäivänä uidaan siellä. Yes. Olisiko meillä siinä sitten kasassa, ei tule enempää kysymyksiä, niin aivan valtava kiitos Iidalle ja Jerelle, että tulitte mukaan ja kerroitte teidän kokemuksista ja opeista sieltä, niin oli todella kiva, että pääsitte mukaan tähän näin. Ja nyt me otetaan tähän varmaan sitten ihan pari minuutin tauko ennen kuin jatketaan sitten samojen aiheiden ympärillä sitten Jenna ja Tonin kanssa. Yes. Kiitoksia. Kiitos paljon. Kiitokset. Moro. Moi. Moi.